Moi kilit! Me tehdään tänään Jaden kanssa smoothie-haaste. Ja tässä on meidän kaikki ainekset. Tadaa! Crunchy, munchy, delightful, divine. I just love eating all of the time. A plate is great if it's filled to the brim. Pieces with flies spilling over the rim. Whatever it is, if it's eaten, it's bliss when it's put on the table. Eli homman idea on se, että meillä on täällä purkissa 18 eri ainetta, jotka kaikki löytyy tästä pöydältä. Ja molemmat saa kuitenkin mehua. Mut muuten tää menee niin, että tavallaan puolet ja puolet. Ja kumpi tekee ensin? Ihan sama. Teekö me sun vai se mun? Sä voit tehdä mun. Okei. Saat nostaa täältä. Suklaa. Alright. Tästä tulee Paljon hyvä. riittävästi noin. Mä laitan vaikka tän verran. Siis tän verran. Hyi tonne mehulle nyt tätä yötä. Katkeeko? Noin. Pistääkö toi blenderi muuten? Pakko kestää. Kyllä se jos tänne tulee mehutkin vielä. Tää varmaan riittää. Nokkeja. Nam, suklaa ja nakit sopii hyvin yhteen. Ootat sä innolla, että pääst maistaa? Joo, tosi innolla. Oh, nam. Sitten. Salaattia. Älä laita paljon. En. Mutta se on jos näitä on 18. 9 kuin mun. Oh my god. Laskinko oikein lasken? Joo. 6. Porkkana. Mä oikeesti suutu, jos mä saan molemmat sekä sinapin että ketsupin. Mä en... Laitaks mä nää kaikki? Laita kai. Terveellinen ruokavalio. Hashtag. Juusto. Montas palaa sä haluut tätä? Vaikka 2 slicea niin. Siis tästä tulee niinku mieleen joku pizza. Niin. Tästä juustosta. Ja sitten noi porkkanat ja toi salaatti on niinku salaatti. Mä voin jotenkin kuvitella, että tää maistuu ahnalta. Sitten on vielä. Meetwursti. Oi vitsi, jes mä en saa mettä. Kaukone. Mä laitan yhden, koska nää on tosi suolasia, niin sitä maistuu liikaa läpi. On vielä 3 aineesta. No mä, siis tää näyttää nyt tosi hyvälle. Omena. Ei saa. Onks mä nyt laskenut? 1, 2, 3. Kaikki vaan. Hyi. Ketsuppi. Noniin, tää on paras aine. Riittää. Hyvälle näyttää. Okei, vielä 1. Mango. Oh jaa. Ei! Epäreilua. Sitä suot kaikki. Ja sit vielä tää mehu. Meillä on laske 1, 3, 6, 7, 8, 10. Oh my god, kuin hyvän näköistä. No niin, nyt on kyllä. Ihan sika hyvän näköistä. Tiluliluli, nyt se on auki, nyt se on kiinni. Noin, noniin. Anna palaa, Jade. On the table I'll grin. For burgers of beef I'll slip in my teeth and pick up my fork and tuck in. Opus charming with ham, a glutton I am. I'll eat it all night and all day. If you Tämmöstä tuli, näyttää... Hyvä väristä. Sitä haisee ihan kamalaa. Hyväk. Ja niin juttuja. Mun vuoro. Otapa sieltä. Herneitä. Mä vihaan pakasteherneitä oikeesti, ne on ihan hirveitä. Hyväk, ei hyvä! Vähän lensi. Siis jotain herneiden haju kuvottaa. Nyt tuli vähän liikaa.
Joo. Okei. Sitten kumparat tippuu taas varmaan kohta. Salaattikastike. Musta tuntuu, että tää on mun oikeesti pahempi kuin toi sun yöaika. Ei paljon pilloa. Okei, mä laitan toi. Seuraava. Miksi mä suostuin tähän? Popcorn? No, hyvä. Hyi. Neljäs aine. Paprikamauste. Mä en pysty tähän. Mä oksennan jo nyt. Okei. Hyi. Sinappi. Please, saanko mä voi olla pöydällä? Voi olla tää loppu. Ei. Kyllä Ei sieltä ole tulee. loppu. Kyllä sieltä tulee. Noniin. En mä niitä sun puolesta. Menin ottaa. Petsei. Yes. Laitetaanko me molempiin vai? Kumpa sä oot? Mä haluun nää kirskat. Okei. Laitaas kaikki vai? No totta kai. Makua. Noniin. Pitääköhän näitä muskata vai niin? En mä usko, jos porkkanatkin meni, niin kyllä oikein menee. Oi vitsi, ne on ihan sikoja. Tuplataan hyvää karkkia. Ei se haittaa. Se kestää aika kauan. Mä voin nopeuttaa silleen. Enää 3. Mantelit. No. Vois mä kaikki otan. Totta kai kaikki. Sinne niin. Mä oon vähän pelottaa. Kiivi. Toivottavasti tää maistuu sieltä läpi silleen. Viimeinen. Apua, missä se on? Mä en tunne sitä. Suklaamuroja. Joo. Mennään sekoittaa. A smidge of food, I will wolf it away. I love my food, all of my food. Since I started to eat, each day's been a treat. First 2 meals, then 3, and now 4. Even after the crumbles, my tummy still rumbles, and I have just a little. Kaadat sä vai mä? Ja voin kaataa. Mä haluan, että sä kaadat sitä ihan saman verran kuin mitä tässä on, koska... Yäk! Mitä jäpä tuunaa? Vähän vielä. No ei enempää. Yök. No niin, sit meidän on pakko juoda tää kaikki. N. Y. Ei kello. T. Nyt. Yök. Mä en pysty tähän. Tää on myös tähän oksennuksella oikeesti. Mä en pysty todellakaan juomaan tätä siis. Ai ihan kamalaa. Siis pelkkä hajukin kuvottaa mua ihan sikana oikeesti. Mä en pysty. Syödään minä popparit ja suklaat. Ei kun nyt otetaan yksi iso kuvaus. Ei oikeesti, mä en pysty tähän. Yksi. Pidät vaikka nenästä kiinni. Jos mä oksennan sit, niin sä sit siivoat. Joo. Otetaanko ämpäri? Ei täällä oo mitään ämpäriä. Ensikin juomatulki. Yes.
Kuin niin mä oon Jonne. Okei. Mitäs tulee aukeaa? Sitten mä oksennan sen tänne lasiin niin kuin mä oksensin alussa. Juo vielä. Onko se ihan pelkkä ajatuskin oikeesti? Siis kaikki nää hernepalat, siis mä niinku näen ne tästä. Ei niin, mitä voi jännittää tai tälleen. No niin, mulla tulee näitä oksennusrefleksejä oikeesti. Tässä ei ole nahkia. Siis jos tässä ei olisi hernettä. Kiitos Jari, kun laitoit niin paljon hernettä. Joo. Itken ihan kohta. Okei, nyt ihan pikkusen vaan. Ei kun paljon kerralla. En ota oikeesti, koska sit oksentaa. Ihan vähän vaan. Nyt. Mulla kylmät väreet. Mä otin sitä oikeesti ihan pikkusen niin, että se koski mun kielen päätä. Ja mä otin siitä oksennusrefleksin. Sä pakanit mutki siihen. Tee se ihan helppoa. Ihan helppoa. Do it! Sä oikeesti otit sitä ihan sikana! Tavella. No niin, mut hei, mä haastan teidät kaikki, jotka katsoo tätä videoa tekemään tän. Jos ette kuvaa sitä minnekään, niin tehkää edes jonkun teidän kaverin kanssa. Kiitos Jade. Painakaa peukku ylöspäin ja tilatkaa ja kaikki linkit on taas kerran tossa alhaalla kuvauksessa. Käykää kyselemään mut äskissä. Moikka, me mennään nyt oksentamaan.